Katsotaan sitä myymälää vähän tarkemmin. Siinä on tullut jotain muutamia pieniä uusia juttuja. Tässä mä oon vähän tämmöstä löytänyt muutaman tämmösen vähän vanhemmankin kuvan tuohon joukkoon. Nyt mennään tänne myymälään. Ja sitten tää on päivittynyt. Katsotaan vähän tarkemmin mitä kaikkea meillä on täällä. Mä halusin vähän tämmöstä vanhaa aikaa tänne mukaan. Tuo kello on hyvin kiva, siitä se on mulle hyvin tärkeä henkilökohtaisesti. Sitten tässä on meidän uusin juttu. Gramofoni jostain varmaan 40, en osaa sanoa, en ole tutkinut niin tarkkaan, mutta tapasin yhden vanhan rouvan ja hän sanoi, että hänellä on tämmönen ja mä ajattelin, että okei, mä ostan tän itselleni. Mun mielestä toi on tosi hieno. Tää kuuluu niinku tähän fiilikseen ja meininkiin. Elikkä meillä on vanhaa ja meillä on uutta. Tervetuloa kaikki tänne pienelle aikamatkalle. Sitten täällä on vähän nykyistäkin. Olemassa olevaa teemaa. Talvi on tulossa. Sillähän me ei voida mitään. Sitten on tämmönen yksi ihan uniikki kuva. Kuka muistaa banaanin? Nokian banaani. Se oli 1990-luvulta ja teetettiin maalarilla muutama kappale. Ja ei nyt valitettavasti enää tänä päivänä ole olemassa sitä. Tuossa on sitten meikäläistä tämmönen oikein karikatyyri vuodelta 1996.